Jumalauta! Haista vittu! Oi vittujen kevää! Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Oi vittu!
Satana. Jumalauta! Haista paska! Kevää. Jumalauta! Voi vittujen kevää! Voi saatana! Saatana! Saatana!
sen kevää. Saatana. No mitä helvettiä? Painu helvettiä. Vittujen vittu. Mene säkin kotiin. Saatana. Voi vittu. Haista vittu. Voi saatana. Tää mitä tehdä ja mitä tää tulee tää promosen kanssa tänne riehumaan. Ei vittu, mä en vittu jo. Näytäpä vittu vielä kerran, että tossa on tänä sormeen, niin vittu saa viimeinen kerta. Osoista kuulunut mitään sen jälkeen, kun ostivat tietokoneen. Haista vittu! Lauta! Vitu mulla. Painu perkele! Saatana. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa.